Ja hei päivä, kiitos tästä Lespor 3. Nyt jatkamme Euro Truck Simulator 2. Viimeksi oltiin melkein nukahtaa, jos muistan oikein. Ja me olemme tällä hetkellä Leipzigissä. Joten tänään varmaan ajattais toivottavasti ainakin Kasseliin tai Dortmundiin. Voisi sekin ehkä vähän hyvä Dortmundiin. Me lähestytään Kalaisia ja Amsterdamia, joista pääsee, Rotterdamistakin pääsee myös Englantiin. Ja se olisi se meidän kaupunkimme tällä hetkellä. Voidaan Lontooseen mennä katsoa Arsenalin stadionia, jos siellä on sellainen olemassa. Ei varmaan ole, mutta se olisi hienoa. Me ollaan aika paljon oikeastaan kyllä jo. Me ollaan 9,15% ja teistä löydetty, joka on aika hyvin. Koetaan päästä ainakin puoleen 50% siis tänne pelisäden aikana. Kyllä me ne kaikki varmaan etsitään. Mä huomasin, että on päivitys tullut taas. Tai jonkun tyylinen päivitys. Mä en oo varma. Mä teen sillä tavalla, että mä päivitän tän pelin tämän jakson jälkeen. Ja mä katon, jos se heittää meidät takaisin viiniin, niin mä ajan sinne kaupunkiin, missä minne tässä jaksossa päästään. Noni. Nyt ollahan täällä, tuossa kesitäs vähän aikaa näköjään tuossa latauksessa. Mutta me lähdetään varmaan sitten, sanooko tämä taas, että selvä. Taas ne ohjaukset pitää laittaa, odottakas hetkin. No nytte tohoimii. Juu. Okei. Eli me lähdetään varmaan, ops, 14% vaurio. Onko meillä jo niin paljon sitä vaurioa? Ai, no sit ehkä pitäis sitten jossa 16, sorry. Nyt vähän kosaatte, heti alkoi hyvin. Ei tästä voi nähdä tuollasia. No mennään Eurogoodiin sille kattomaan. Mä en oo ihan hyvä tässä ajamassa näköjään. Eurogoodisille, jos olisi sinne Saksaan päineitä. Tai Keski-Saksaan päineitä tehtäviä. Yli meni vähän ja nyt pystyy ottaa, katsotaan. Näitä on vaan tänne päin, Prahaan päin. No me ei voida sinne päin lähteä sitten. Sitten ei voida sinne päin, joka on vähän harmillista. Entäs tuolla FCP:llä, koska täällä ei nyt olekaan enempää. Ai niin, toi paikka, missä me tultiin, niin siellähän oli ops, mikä se oli? Se vähän lähti menemään näköjään, sori. Selvä. Nyt oli ihan vihreät valot, niin saa ajaa ihan hyvin. Se meni joku ihminen, ooo, siistii. Ai, mutta se päältä ei voi ajaa, kun se on noin. Mä olisin halunnut. FCP, siellä saattaa olla, siellä triipistä ETS saattaa myös olla jotain. Mutta katsotaan, jos täällä FCP olisi joku, koska... nyt älkää ajako mun päälle, herrat, koska... Esporhan on se ykkösprioriteetti, senhän pitää päästä... Mikäköhän tämä paikka on edes? Tää on ihan outo. Tää on Erfurtin kaivuri. Se ei olisi kovin pitkä. Se olisi vaan niinkun 120 kilsää. Jos me otetaan tämä ja vedetään tämän lisäksi vielä toinen tehtävä. Mä jätän sitten tonne vaikka jonnekin Dortmundiin. Okei. Me vedetään tämä. Perävaunusi on valmiina tuolla. Onpas tämä FCP jännä. Tää on kyllä aika vallaton. Aha, siinä on kaivuri. Mä oon ottanut paljon kaivuritehtäviä. Eiks mä ollut viimeksi kaivuri? Voi herra jumala, mä kosautan tätä autoa nyt koko ajan. Tää ei jarruta jostain syystä tää auto, vai onks tässä vaan niin huonot jarrut? Voinko niitä jarruja päivittää, mutta jos se olisi hienoa nimittäin. Mut nyt lähdetään matkaa, eli siis... Paljonko sitä tässä olikaan? Siis 5 tuntia aikaa jäljellä, ja Kaivuri tuhat, 16 tonnia. Okei, tää kosahti kaivuris. Mä en oo ehkä ihan parhaassa kunnossa tänään. 124 kilsaa ja 2 tuntia olettu aika. Okei, töötti tänään niin vilkut päälle. Eikä täällä oo ketään onneksi, noin. Okei. En mä tiedä, ei me välttämättä vedetä toista. Hei, nyt siihen pystyy ajaa ihmisen päältä. Hei, moi!
Ai jatka vaan, oho, aika sneaky bitch, käveli tosta ohi, tai läpi, ja käveli tuon aidankin läpi, tuolta vasemmasta peilistä näki äsken, no, okei, okay. Harmi kun ei pysty ajaa ihmisten päällä, noniin, ei oo kuitenkaan sen verran raaka peli tämä, me pidetään tästä, jos tästä pääsee, pääseehän siitä, hyvä, noin, ettei tarvitse niissä valoissa odotella, vaikka nyt varmaan tyyli vaihtui just äsken, siitä kaatu nyt kyltti, mutta haittaako me tuo, niin mä sanoin, että ehkä me Dafrekka-kaupassa löytyy, kiva. Ehkä me ei tarvita toista keikkaa vetää, vedetään sitten ensi kerran sitten Erfurtista eteenpäin. Mutta paljon toisten kaivurikeikkoja on ollut, ja me lähdetäänkö me muuten sinne päin, mistä me ei ole tultu. Me ei täältä päin varmaan tultukaan. Me tultiin sieltä eri suunnasta. Niin, no eihän me nyt voida täältä päin tulla, koska me... Tyhmä minä. Siis me lähdetään Erfurtiin, niin mehän pakko lähteä eri suuntaan. Leipzigistä, lähdetään pois. Mutta mä ajattelin siitä, että toi päivitys, mitäkö siellä päivityksestä tulee. Mutta tosiaan siis, niin kuin mä sanoinkin siinä alussa, että kertokaa ihmiset, jos haluatte nähdä sen mahdollisesti jo tulevan ajomatkan siitä, sieltä Viinistä sitten tänne. Erfurtiin. Mutta mä en sanois, että siitä ei varmaan tuu kovin kiva. Siis niinku, se on varmaan aika tyylistä loppujen lopuksi se katteleminen, kun mä vaan ajan. Eikä edes kuljeteta mitään, et ihan turhaan niin kuin ajetaan. Mutta tuolla Erfurtissa... Sehän meni läheltä kaatumista. Niin Erfurtissa, siellä ei täällä olla jalkapallojoukkue. Saksahan on jalkapallomaa. Ja siellä on paljon joukkoja. Nää on ihan hirveetä vauhtia. Mä otan vaan hissu 40 tässä näin 60 rajoitus. Mä otan alinopeutta. Voiks tuossa ajaa? Oi, en mä kehtaa ajatusta, koska sitten me jäädään tonne kuitenkin. Että pitää taas odotella hirveän kauan. Raupitaan korvaa. Moottorin toimintahäiriö, aja huolto mahdollisimman pian. Voi elämä, me on niin rikkeinen tää meidän auto, että me pitää varmaan käydä oikeesti kyllä korjaamassa. Radar controllare! Siis tätä, mitäs se radar controllare onkaan, siis tätä nopeusvalvontakameroita. Mä oon vasta 1,5 tuntia, tuntuu, että mä oon niinku 5 minuuttia ajattu, että mä ois oltu ajattu vaan paljon vähemmän. Tää menee hirveen nopeasti tämä aika tässä, kuulkaas, kun oho, nyt kyllä, tässä on hirveästi liikennettä täällä Erfurtiin päin näköjään tähän aikaan keskiviikkopäivästä. Niin on työruuhkahan. Älä nyt herran jumala sano, että ylinopeusrike. Just äsken oli ylinopeutta ja nyt on ylinopeusrike. Nyt oli piti olla 110 nopeusrajoitus, mutta se onkin 80. Se ei tarvitse toimii ihan, koska tässä oli ats nytten! Nää autot on ihan kamalia! Nää on nyt aiheuttaa meillä aivan hirveästi harmia nyt tässä. Alko hyvin ja menee edelleenkin aivan yhtä hyvin. Se on betonitieto tuossa äsken, se on, jos mikä on mukava. Nyt on tämmönen iso liittymä, iso, vallattoman iso liittymä. Bensaa muuten pitäisi ottaa varmaan kohta, se on jo aika semi lopussa. Niin paljonko sitä bensaa jäljellä, näkyykö se? Se ei näy täältä, näistä ei näy, joo. Mutta voisi siitä käydä tankkaamassa, koska olisihan se hieno kokeilla, että minkälainen on tankkaaminen Euroluxemotor kakkosessa. Koska mä en ole ikinä tehnyt sitä vielä, vaikka on omistettu tämän pelin kauan aikaa. Mutta mä en tiedä, miten meillä oli ylinopeus rikki, no ehkä se sitten oli. Mä en kyllä nähnyt sitä kameraa kyllä missä. Mä en varmaan tarpeeksi tarkkaavan ole. Peltoja vaan on ja liikennettä on kuin mitäkin. Keskiviikko 9.28, eikö nyt tähän? Ja moottoritoiminta, hei nyt kattokaa, että meidän auto on aivan romu. Autota... Ei ole hyvä, en tykää yhtään tästä nyt ollenkaan. Ja hirveetä voi tiedä pahtavata ohi, vaan me vedetään täällä hiturikaistalla ihan itseksemme. Tää tulee hirveetä, niin... Jono tuolla takana. Ärsyntyy, kun me ollaan näin hitaita.
Ja ajetaan vielä huonosti tässä puoliksi, kai me blokataan kaks kaistaa tässä tälleen. Oi juma! Se tuli oppeli kuulkaa semmoista vauhtia, että en oo nähnyt aikaisemmin. Enää 30 minsa, 30 kilsaa. Erfurtti tällä kaista. No meidän pitää pysyä tällä kaista. Hei mini tulee, ei saa tulla ohi, hyi sinua. Toivottavasti ei hyvä, siinä rekassa ei ole ainakaan yhtään vaurio, niin ei sen puoleen sitten oo hätiä mitiä. Mutta me ollaan perillä aika pikkuhiljaa. Niin tästä tuli kyllä yllättävän lyhyt video nyt. Mä en ajatellut, että tästä tulee näin lyhyt. Mutta niin... No katsotaan, jos on nopea keikka, niin sitten vedetään vielä Erfurtista uusi keikka. Mutta jos ei ole, niin sitten vaan... niin me voidakaan sitten, jos siellä ei oo keikkoja, niin mehän pakko sitten vaan lähteä ajamaan, koska mä oon päättynyt sen, että takaisinpäin ei lähdetä, ellei oo pakko. Niin kun esimerkiksi mennään jonnekin Newcastleen Englannissa, niin sieltä on vähän pakko lähteä taaksepäin. Niin Erfurtiin tullaan kyllä nyt semmoista taajanopeutta rikota, että pitäisi ehkä vähän jarrutella, ettei saada toisia sakkoja. Noin, nyt on hyvä hiturivauhti, ihan aivan ihana kerrassaan. Tuolla ollaan Sun Buildersille, kun tää rekka viedään. Joo. Ja Erfurtti, en tiedä mitään tästä kaupungista. Me ohitetaan täältä päin, että... Katsopas, me tullaan tähän ÖPSISTÄ KEIKKAA! Herran jumala mini, kato vähän mihin käännyt! Voi näytä kuskeja, mä sanon sen. No onneksi ei tullut sakkoa, mutta 2% vaurioitu lisää. Mini taisi nyt kuolla, ei kyllä se lähti nyt ajaa. Oi, kattokaa nyt tota, toi oli sitten kolari. Toi oli meidän syystä, tuo. Mutta se edellinenhän ei ollut. Joo, no. Anti olla. Me tullaan täältä, coming through, watch out fans. Nyt ei käänny kyllä. Se on vähän vaikea tätä, toi rekka ottaa kiinni tohon. Eiku, toi on, no niin hyvä ihan. Käy koreamaan, että ihan pakko käydä koreamaan, me tätä rahakin kuluu sen verran, että no. Ja mitenkäs tämä kuuluisi parkkerata tähän? Täällä on jo selvästi joku rakennustyömaa menossa, niin tietysti tämmöiseen paikkaan se viedään yleensä ne kaivurit. Siinä on mies! Mies katselet, katseletko vähän... Viinapullosta vetää... Ei ku... näytti ihan viinapullot, mutta se olikin tommonen... radio. Radiopuhelin. Niinkö se, semmonen kuin se on, joo. Just sellainen. Nyt menee vinnoon, ei meekään vinnoon. Hyvä, vallaton kerrassaan. Just, ja näin, nyt se menee paikalle menee, ja siinä se on, pujakaa! Näin! Loistavoo! Ja sieltä tuli 4 000, me voidaan käyttää nyt vähän tohon auton korjaamiseen ainakin. Eli jatketaan vielä hetki aikaa, ainakin. Käydäänkin korjaamassa tämä vielä. Mutta olisiko täällä jotain keikkaa sinne lähemmäksi? Ei se ole yli hirveän pitkä se saisi olla. Nürnbergiin. Se on vähän liian pitkä. Nürnbergiin. Joo, ei ehkä oteta niitä nytten. Niissä saisi kyllä hyvän hinnan. Ehkä menetään ensi kerralla sitten ne. Mutta niin... Mä oon nyt vapaa kuin tuuli ja voidaan kaahailla oikein kunnolla. Tuolla on korjaava, hyvä, mennään sinne päin sitten. Mietään täällä, ettei saada sakkoa. Oi, tässä on hieno bussipysäkki. Ja siellä on Erturksimotorin mainos, näittekö? Siellä on Erturksimotorin mainos siellä. Eikö sinne? Ei saa. Väärä suunta. Miten niitä on väärä suunta, kun mä käännyn tässä? Sori nyt vaan. Sori äiti. Noniin. Täällä on korjaamo näköjään. Ja hieno korjaamo onkin. Samanlailla tehty kuin ne muutkin. Tässä. Meni yli vähän. Ei mennytkään. Hyvä. Rekka on tää korjauksia. Ne ei olekaan kovin kalliita. Jos mä tässä kaikki, niin se vaikka 11 tonnia. Se on ehkä vähän liikaa. Meillä on kyllä 40 tonnia, että me voitais oikeastaan vetää se. Jos mä saan toi alusta korjaus pois, niin se maksaa vaan 6 tonnia. No, otetaan kaikki.
Kaikki näin. No sinne meni 10 000, mutta nyt ainakin vimmoisen päälle auto sitten. Ja tuunataan vähän rekkaammekin vielä, niin saadaan jotain hienoa siihen. Tää olisi kyllä hienoja moottoreja, mutta ehkä me ei tarvita niitä. Ja niin jarruja piti parantaa. Niin vaihteisto, alusta, hytti. Niin se pystyy vaihtamaan jarruja. Vai ei meidän vaihteisto alusta? Olisiko se alussa? Ei. Täällä ei pysty vahvistamaan jarruja, se on aika huono. Toi väri on hyvä, mutta vedetään tähän semmonen hieno momentum. Just. Ja renkaisiin saisi uusia. Ehkä me nyt renkaisiin. Renkaita vaihdeta. Tota ei saa vaihtettua. Nää on kyllä todella kalliita nämä kaikki. Tää voisi vetää joku halvainen tänne. Toikin on kallis. Tämä on joku Mirage. Ja sit voidaan vetää siihen tommoset lisävarusteeksi tommoset 2 lamppua. No niin, nyt on vimosen päälle ja se maksaa 5 000! En mä ehkä viitti tuhlata niin paljon rahaa. Jos otetaan tämä pois. Nyt meille maksais vain 4 000. Ja jos me vaihdetaan nämä lampsukat pois tosta, ja taas kun halvemmat valot, ei siinä oo halvempi valoja. No. Antaa mennä, me ollaan manimään, sinne meni. Nyt on ainakin vimosen päälle, jos ei muuta. Hyvä. Rahaa paloi. Mennään tankille mennään vielä, jos täällä on. Mutta kaupungissa ei välttämättä ole tankkauspaikkaa kyllä. Nyt vähän ottaa varmaan kiikku, kosautetaan. Ai, sit vähän lopsista, näin, ja nyt menee näin, tällä tavalla. Noin. Hyvä. Nukkua kai tarvita vielä. Eikä täällä taita olla tankki. No, selvä. Se oli ehdotuksia, mutta tältä päivältä tykkääkää videosta, kommentoikaa, tilatkaa kanavasta, että tsekatkaa Esperokomme Facebook ja Twitter-sivut. Mutta ei me voi muuta, minä Esperokomme, näkemme siinä ensi kertaan. Tässä jatkuu, moi moi!